Näin on saatu kädenväännöt suoritettua Otevoima Finnish Open ja SM-kisa 2009 ensimmäisenä lajina Rolling Thunder. Puhutaan yhden käden maasta nostosta. Erikoista on se, että laji suoritetaan 60 mm paksuisella ja pyörivällä kahvalla, joka tekee tästä erittäin hankalaa. Tässä komeasti pistelee tuon 50 kiloa Jaana Tanner, joka on erittäin kova tulos muuten tuo 50 kiloa. Tuo pyörivä kahva tekee tästä erittäin hankalan. Janne Virtanen ensimmäinen yritys. Tuo hyvin tunnettu entinen voimamies kilpailija on nyt sitten vähän erilaisessa lajissa. Helpon näköisesti tulee tuo 90 kiloa. Matti Heiskanen tulee sitten kokeilemaan samaista painoa. Tämä on hänen toinen yrityksensä. Ja nimenomaan tuota puristusvoimaa, ranteen, kyynärvarren ja näppien pitävyyttä tässä lajissa vaaditaan kyllä erittäin paljon. Komeasti tulee kyllä tuokin nosto sieltä. Tuukkanen pistelee 90 kiloa. Sitten on hallitseva mestari Juha Harju, toinen yritys ja samainen 90 kiloa. Ja painohan pitää nostaa sillä tavalla, että kahva ei osu reiteen. Koska jos kahva osuu reiteen, niin silloin luonnollisesti siitä reiteen tukemisesta saisi apua. Sitten mennään Europinch-nimiseen lajiin. Laji suoritetaan kahden käden sormiotteella nostamalla maksimikuorma 42 sentin korkeudessa olevaan rimaan kiinni. Ja tämä on käytännössä kiinni sormenpäiden voimasta, eli tuo sormenpäiden puristaminen vastakkain. Ja tässä hyvin tyylipuhdas suoritus. Timo Tuukkanen, ensimmäinen yritys 90 kiloa ja komeasti tuo huomi sieltä putoaa. Sitten tulee Matti Heiskanen, toinen yritys hänelle, samainen paino kuin Tuukkasella tuossa äsken, eli 90 kiloa. Toteutetaan huolella ja sitten lähdetään puristamalla nostamaan tuota painoa ylös ja näin tekee myös Heiskanen työtä käskettyä. 90 kiloa myös hänelle. Sitten Juha Harju, tämän lajin ehdottomasti yksi niitä tunnetumpia kavereita. Suomen ennätysraudat 100 kiloa, jota pidetään kyllä todella kovana tuloksena ihan kansainvälisestikin tässä lajissa. Jokainen voi kokeilla kuntosalilla, ottaa vähän isompia levyjä käsiinsä ja puristaa niitä vastakkain ja ylöspäin. Ja tässä komea uusi Suomen ennätys. Juha Harju, 100 kiloa. Seuraavana lajina Captains of Grass, gripperit, maailman tunnetun jousi. Ja siihen se päättyy. 22 toistoa tekee Jaana Tanner. Miehet puolestaan puristavat sitten ihan tuollaista maksimipuristusta. Tässä on nyt sitten puristin numero 3 suorittamassa Timo Tuukkanen. Seitsemäs suomalainen, joka on tuon puristin numeron 3 saanut puristettua vastakkain, ja sitten on vuorossa Juha Harju. Samainen puristin numero 3. Mittaukset ja sitten puristetaan ja helpon näköisesti menee, ja tästä on varmasti hyötyä, jos miehellä sattuu olemaan oikein isot kourat. Näin pistelee myöskin Pakarinen tuon puristimen numero 3 kiinni, ja sitten siirrymme Apollo Akseli maasta nostoon. Laji sinänsä tuttu voimamies kisoista ja yleensäkin tuolta voimannostopuolelta, eli kyseessä maasta veto. Jäykkä 50 mm paksu ja 30 kiloa painava tanko, ja kahden käden maastanosto suoritetaan maksimiin saakka ja jokaisella kilpailijalla on 3 nostoa. Näin tulee komeasti Tuukkasen nosto, toinen yritys 180 kiloa, ja Esa ilmeisen hankalaksi tekee nimenomaan tuo tangon paksuus. Kyllä, ja nimenomaan, että se vedetään myötäotteella, kun taas voimanostossa käytetään niin sanottua ristiotetta. Nyt kun vedetään myötäotteella, niin tuo tanko pyrkii pyörimään tätä kilpailijakohden. Ja jos raudat vetää nopeasti lattiasta, niin sitä nopeampaa se pyörähtää ja näin ollen. Ja sitten helposti putoaa näpeistä. Siinä siis Harju veti komeasti myös kolmannella yrityksellä tuon 180 kiloa. Sitten Janne Virtanen, tämä on 4. niin sanottu extra yritys, 215 kiloa. Kilpailussa Virtanen nosti 200 kiloa ja nyt sitten vähän tämmöisenä show-luontoisena vanha voimamies. Kuningas näyttää, että kevyttä on ja puristus riittää. 215 kiloa. Erittäin helpon näköinen nosto.
Ja tässä sitten naisten kärkikolmikko Jaana Tanner, Anna Kudkova Venäjä ja Tatjana Verchenko myös venäläiskilpailija. Tanner kuitenkin selkeä ykkönen tässä kilpailussa. Ja tässä sitten miesten kolmen kärki, Juha Harju ykkösenä, Timo Tuukkanen toinen ja Janne Virtanen kolmas ja sitten Juha Harjun mietteisiin. Näin se juuri on, ja tässä käymään hieman tuota edellistä ohjelmaa läpi. Tässä tuo huikea Joonas Rantasen 540 kilon jalkakyykkytulos, joka on maailmallakin todella kovaa valuuttaa. Tyylikäs puhdas jalkakyykky ja siis tuo huikea 540 kiloa. Ja tässä sitten puolestaan Jani Murtomäen penkkipunnerus. Tuo voittotulos 385 kiloa. Tai korkeimmat raudat, sanotaan näin, koska tässä mennään tietysti myös noiden miesten omien painojen mukaan pistekilpailuna kokonaiskisaa. Ja tämän ohjelman aikana sitten otamme käsittelyyn tuon maastavedon, joka on se kolmas laji. Tässä sitten tulokset tällä hetkellä, kun kaksi lajia käyty läpi. Rantanen, Murtomäki, Somero ja päätään. Luultavasti. Sitten tulee Murtomäki, joka on tiukasti kamppailemassa aivan kärkitiloista tässä kokonaiskilpailussa ja tangossa 340 kiloa ensimmäinen yritys. Janin suunnitelmat taisi vähän muuttua. Haastattelussa Jani sanoi, että tämän maastavedon aloituksen jälkeen pitäisi olla 1225 kiloa, mutta nythän tämän jälkeen on vasta 1205 kiloa kasassa. Ja jokin tuossa tekniikassa on nyt vähän pielessä, että Jani vetää Janin välityksiin nähden liikaa selällä. Erittäin kapealla jalka-asennolla vetää mies kyllä loa tangossa rautaa. Lassehan eroaa jo ruumiin rakenteeltaansakin aika paljon muista kilpailijoista. Lasse on muutaman kerran kilpailut kehonrakennuksessa ja taisi olla vuoden 2007 alle 100 kiloisten hopeamitallisti. Myös siltä puolelta löytyy näyttöjä erittäin keskittyneen näköisesti. Siellä valmistautuu omaan nostoonsa siis Juha Somero. Juha on siitäkin harvinainen nostaja, pystyy vetämään sumolla ja kapealla tyylillä likipitäen samat raudat. Siinä syntyy siis uusi alle 110 kilon Suomen ennätys, 362,5 kiloa. Näin on ja kolmas yritys hänelle. Tangossa on rautaa 370 kiloa. Siellä valmentaja Jani Ihalainen piiskaa suojattiaan tähän nostoon. Katsotaan nyt kuinka Rantaselle käy. Tyylikkään näköisesti tulee. Ja ylös asti nostaa Rantanen tuon 370 kiloa. Ja tämä kisa on kyllä paketissa kokonaisvoiton suhteen. Joonas Rantanen tulee viemään Ulvaan Powerlifting Champion kokonaisvoittajan Joonas Rantasen haastattelussa.